No niin. Viimeistä video päiväkirja tervehdystä tältä reissulta. Me lähdetään huomenna kotia kohti ja meidän viimeisenä kohteena on kuvistakin ehkä saattaa arvata, tai siis tästä videosta, niin Venetsia, joka on oikeastaan aika hauskaa täältä ylhäältä katsottuna, koska täältä käsin ei niitä kanaaleja ja pikkusia jokia tuolla saarien välissä, joita oli joku 188 vai 118, niin ei näy. Me tultiin nyt, me oli pakko tehdä tää viimeinenkin tervehdys yläilmoista. Me ollaan nyt tässä San Marcon aukiolla olevassa kellotornissa. Ja tää oli oikeastaan huijaus kellotorni, koska tänne tuli hissi. Me oltiin odotettu hikistä kävelyä, vielä viimeiset köpöttelyt ylös, mutta ei auttanut. Hissillä tultiin. Eilen tultiin tänne Venetsiaan ja hurmas kyllä aika totaalisesti. Täällä ei ihan pahin turistikausi ole vielä alkanut ja kaduilla pääsee kävelemään ihan nätisti. Ja safkakin on ollut hyvää ja ihan edullista ja ei mitään. Tänään me vielä täällä kävellään itsemme hengiltä tässä järjettömässä kuumuudessa. Ja sit huomenna iltapäivästä illalla sit kotiin upeiden muistojen kerran. Postauksia tulee sit blogiin heti, kun täältä päästään. Mä oon tossa, ollaan kilometriäkin täällä autolla tullut ajeltu aika paljon, niin on kirjoiteltu tai ollaan kirjoiteltu jo reissun päällä. Et toivottavasti saadaan nopeastikin kotiin tulon jälkeen niin postauksia aikaan. Mut tämmöstä Venetsiassa. Sanotaan me vielä moikat tälleen, mä käännän tän. Moi moi! Ja sit vielä uudet moikat. No niin, heippa.